tehdasalue sijoittuu tuohon ja sanot niin Juha, se oli siinä missä kynä on juuri. No, onnettomuuskohta on tossa. Eli täällä menee Laukaan Jyväskylä tie. Painottu tänne Persaluen takaosaan tuolla parasta alue. No tosiaan joo, hallitus tuli tämmöisenä, kuten tuossa äsken mainittiin, että IPC-kontti vuotaa ja noilla joukoilla paikalle mentiin. Todennäköisesti siellä oli tämmöinen reaktio käynnissä, että ehkä väärä aine oli mennyt väärään pyttyyn ja sitten siellä tapahtui reaktio, joka jossain määrin oli palavista, eli siellä höyry nousi tämän säiliön kupeista tai päältä siinä vaiheessa, sitä ei saatu niinkään selväksi. Eli tässä näkyy tämä säiliön tarha. Siinä oli kolme säiliötä rinnakkain ja kaksi päällekkäin. Ja tuossa on se kyseinen vuotava säiliö. Siitä näkyy höyryä nousevan. Se väri muuttui jonkun verran tosiaan aikana, mutta asiantuntijoiden kanssa siinä pohdiskeltiin, että katsotaan mitä siinä käy, loppuuko se pala. No, se meni huonompaan suuntaan tässä yön aikana se tilanne ja noin kahden aikaan yöllä sinne saatiin sitten lämpökamera paikalle, jolla sitten katsottiin vähän lähempää lämpötilaeroja säiliöiden osalta. No, se edelleen eskaloitu huonompaan suuntaan ja sitten saatiin selville siinä, että minkälaiset aineet siellä on, niin 8 jälkeen tein päätöksen, että evakuointirinkiä laajennetaan koskemaan Vihtavuoren keskustan aluetta, samalla Laukaa Jyväskylätien